Jos kalastajan ja kalan välissä siima on yksi tärkeimmistä asioista, siellä siiman ja kalan välissä on vielä yksi erikseen korostettavan tärkeä elementti, ja se on peruke. Perukkeella on monia eri käyttötarkoituksia. Varmaan niin kuin puhekielessä helpoiten perukkeista tulee mieleen puruperuke. Hauenkalastuksessa, uistelussa, heittokalastuksessa, jigauksessa, jopa tasapainopilkinnässä käytetään erilaisia haukiperukkeita. Ehkäisemään se, että hauki tulee, mällää vieheeseen ja katkaisee siiman ja menee menojaan. Eli puruperukkeen tehtävä on suojella siimaa katkeamiselta. On siellä välissä vähän niin kuin turvanaru. Mutta sitten siellä perukkeella on myös muita tehtäviä. Toinen tosi tärkeä tehtävä esimerkiksi jigikalastuksessa. Kun meillä on ohuet kuitusiimat, niin tällä ohuen kuitusiiman jatkona meillä on yleensä ottaen fluorokarbon peruke. Puoli metriä, 60 senttiä, 40 senttiä, vähän riippuu minkä mittaisessa kukakin sen sitoo. Sen tehtävä on ennen kaikkea ehkäistä siiman kuluminen. Kun jigi kulkee monta kertaa pohjassa, me kelataan, tuodaan viehettä pohjaa pitkin, se siima hankautuu. Ja varsinkin se puoli metriä ennen viehettä siinä siimassa hankautuu erityisesti. Jos me pystytään suojelemaan se fluoroperukkeella, meidän siiman käyttöikä pitenee merkittävästi. Ja tästäkin huolimatta on ajoittain tosi tärkeää tarkkailla sitä ensimmäistä siimapätkää sieltä perukkeesta alkaen, koska sekin voi joutua silti koetukselle. Ja sitten se kolmas homma. Joissain tilanteissa voi olla, että me halutaan tehdä se meidän siima täysin näkymättömäksi. Me voidaan laittaa jigisettiin vaikka todella huonolla syönnillä vavan mittainen peruke ohuesta fluorokarbonista, jolloin heitettäessä meillä on vavan mittainen pätkä täysin näkymätöntä materiaalia siellä vedessä. Eli se perukkeen rooli on tehdä vieheestä näkymätön. Mutta lähdetään niistä puruperukkeista. Tämä hommahan on tosi mielenkiintoinen. Tässähän on todella paljon erilaisia koulukuntia. Silloin kun vielä 90-luvulla heitettiin esimerkiksi haukea tai uisteltiin haukea, niin ne perukkeet oli aika pitkälti samanlaisia. Ei ollut hirveästi eroja. Tänä päivänä haukiperukemaailma on muuttunut. Todella usein me nähdään setissä, heittosetissä, siiman päässä tuommoinen 50-60 sentin paksusta fluorokarbonista tehty peruke, joka on erinomainen kaveri juuri näihin setteihin. Riittävän paksu fluorokarbon takaa jo sen, että se toimii siellä hauehampaissa. Itse en käyttäisi hauelle alle millin paksuisia fluorokarboneita, mutta tämmöinen 1,2 millinen ei ottanut itsellä katketa ikinä missään tilanteessa. Eli fluorokarbonin pystyy millisenkin sitomaan. Klint-solmulla sidotaan viehelukko kiinni ja tuplaunisolmulla sidotte sen siimaan. Löytyy Kalastajan kanavan solmukoulusta videot, miten voi tehdä klintsin tai miten voi tehdä tuplaunisolmun. Miksi se paksu fluorokarbon on erinomainen? No se johtuu siitä, että tämä paksu materiaali hidastaa sen vieheen uppoamista. Esimerkiksi matalassa kalastettaessa me voidaan kontrolloida sen vieheen uppoamista. Toinen asia, se tekee sen vieheen näkymättömäksi. Ja kolmas asia, se ei ole niin jäykkä, että se kuolettaisi vieheiden uinteja. No, tämän päivän hauenkalastuksessa, kun käytetään isoja kumivieheitä ja muita voimakasuintisia vieheitä, niin tuommoinen millinen fluorokarbon ei sitä tee, eikä tee kyllä teräsperukekaan. Et siinä mielessä se uinnin kuoleutuminen ei ole siinä hommassa niin tärkeää. Mutta ei se fluoro ole ainoa materiaali siellä hauenkalastajille perukkeeksi. Mä tiedän semmoisia hauenkalastajia, jotka ei suostu käyttää fluoroperuketta. Ne haluaa vielä maksimaalista varmuutta, ne haluaa terästä sinne siiman ja vieheen väliin. Ja sitten tullaan siihen, että aika usein moni on ruvennut tekemään ne perukkeensa silloin itse. Ne saa juuri oikein paksusen, oikein tyyppisen perukemateriaalin siihen käyttötarkoitukseen. Nämä teräsvaijerit on todella hyvä vaihtoehto. Jos ajatellaan, että me halutaan tehdä esimerkiksi vetouisteluun 100 peruketta kotona, niin ostaa tommosen rullan,
ostaa leikareita, ostaa oikeita viehelukkoja ja tekee 100 kappaletta täysin samanmittaisia perukkeita uistelukäyttöön varten. Ja nyt, jos jollain saman tien särähti korvaan, että pitää ruveta tekemään kauhean vaiva, niin itse asiassa todellakaan ei ole. Tähän kun tulee rutiini, niin näitä syntyy sellaista tahtia, että voidaan puhua kotona peruketehtaasta, eikä vaadi mitään erikoistyökaluja. Eli käytännössä, jos meillä on tuossa 0,70 paksumpi Carbon 49 vaijeri, jos joku miettii, mistä tulee 49 teksti, niin se tulee 49 säikeestä, jotka on tuolla vaijerin sisällä ihan kuten ne on isommissakin vaijereissa, eli nipussa. Mitä enemmän säikeitä, yleensä sen notkeampi vaijeri ja sen vähemmän muistia. Me tarvitaan vaijeriin sopivia holkkeja, eli 0,70 millinen vaijeri, otetaan 1,4 milliset holkit ja sen jälkeen me tarvitaan leikareita ja sitten me tarvitaan viehelukkoja. Ja sen jälkeen me ruvetaan askartelemaan. Me holkitetaan sopivan mittaiset pätkät, toiseen päähän holkitetaan viehelukko, toiseen päähän holkitetaan leikari ja meillä on valmis peruke. Juuri sen mittaisia, kun me halutaan tehdä. Toinen vaihtoehto on ostaa perukkeita valmiina. Niitä saa kaupasta valmiina, mutta aivan yhtä lailla niitä pystyy tekemään itse. Ja sitten kun me puhutaan noiden perukkeiden pituudesta, niin joku ajattelee, että se monta kertaa aikoinaan, kun myytiin perukkeita, ne oli semmoisia 10-15 senttisiä. Onneksi siitä ollaan tultu jo aika pitkälle. Kyllä niitä lyhyitä perukkeita vielä tuolla kaupoissa näkee, mutta oikeasti hauki on semmoinen otus, että jos se ottaa, mitä isompi viehe sinulla on siiman päässä, jos se hauki iskee siihen vieheeseen kiinni, se yleensä lyö siihen sillain, että se tulee ottaa sen suuhunsa, se nopeasti viehe saattaa taittua peruketta vasten ja sitten se voi vielä pahimmillaan tehdä ne krokotiilikäännökset sen perukkeen kautta siiman ympärille. Sitä ei muuten siinä vaiheessa enää tiedetä, missä se 60 senttiä peruketta on. Se voi oikeasti olla suussa, se voi oikeasti olla suun ulkopuolella, se voi olla missä tahansa. Eli panostakaa siinä haukiperukkeessa siihen, että se on riittävän pitkä, riippumatta mistä materiaalista se peruke on tehty. Mutta kuten sanoin, fluorocarbon perukkeita ihan yhtä lailla kuin teräsperukkeita voi tehdä itse. Niitä voi ostaa valmiina 60 sentin mittaisina, 50 sentin mittaisina, 1,2 millisenä, 1,0 millisenä, mutta edelleen kaikkein eniten tykkään itse askarella fluoroperukkeni itse. Ostaa ison rullan fluorokarbonia. Tämä Savage Soft Fluorocarbon on yllättävän mukava käsitellä. Tämä on aika pehmeitä, vähän niin kuin nimensä mukaan. Se soft ei tarkoita sitä, etteikö tässä olisi riittävän kova pinta peruken materiaaliksi, mutta tämä on aika mukava joustava käyttää. Mutta älkää ostako haukiperukkeeksi alle millin paksuista fluoroa. Käyttäkää se milli ja siitä ylöspäin. Joku tulee kohta sanomaan, että on käyttänyt vuosia 0,70, ikinä ei ole katkennut. Voi näinkin käydä, mutta itselläni on jopa millinenkin pari kertaa katkennut. Mutta millinen on semmoinen, että se harvemmin menee poikki. Ja opetelkaa solmimaan vahvoilla, hyvillä solmuilla, niin se peruke kestää. Jos haluaa varmistaa, niin perukkeeseen voi laittaa vielä tipan pikaliimaa siihen solmun päälle, antaa hetken kuivua, niin se solmu liimaantuu kiinni. Mutta ei unohdeta vielä yhtä haukiperuken materiaalia. Se sopii erinomaisesti lusikkakalastajille, vähän pienempiä haukivieheitä heittäville. Sieltä löytyy Raw 49 materiaali. Tämä on pinnottamaton teräsvaijeri. Tämä on ihan uskomattoman notkeata tavaraa. Siis aivan älyttömän hieno kama siten, että vieheen uinti ei kuolleennu missään vaiheessa. Ja mä oon tätä väännellyt ja käännellyt niin paljon, että onhan tässä totta kai hieman muistia, mutta kun siellä on veto päällä, niin muisti on aivan olematon ja vastus myös. Ja se mihin toi Raw sopii aivan mainiosti nimessä haukipilkille tai täkyongelle. Jos talvella käytetään täkyjä, niin tuo Raw on siinä hommassa aivan loistava matsku. Ja ne voi solmia. Sen saa ihan solmimalla, siansorkalla, kaheksikolla, aivan solmimalla ja sitten vaan pätkät talteen. Ja tästä notkeesta perukemateriaalista vielä mainitsen yhden käyttötarkoituksen. Arvokkaat käsin tehdyt tasapainopilkit. Jos te käytätte semmoisia useamman 10 € maksavia kevennettyjä tasapainopilkkejä, voi maksaa yli 100 senkin,
niin mä en uskaltaisi haukipitoisilla vesillä itse niitä käyttää ilman puruperuketta, joka kestää oikeasti hauenhampaat. On meinaa saanut karvaasti kokea, kun kalarosvoja meni saman päivän aikana 2 hauen matkaa. Harmitti haukien puolesta ja harmitti itseni puolesta. Eli käyttäkää haukipitoisilla vesillä puruperukkeita. Ja jos joku kysyy, minkä takia pitää mennä haukipitoisille vesille pilkkiin ahventa, niin isot ahvenet viihtyy monta kertaa ihan samalla alueella kuin hauekki. Ja sitten vielä semmoinen homma tuohon haukiperuken juttuun, niin älkää käyttäkö hepposia viehelukkoja. Valitkaa oikeasti sieltä järeimmästä päästä ne viehelukot, mitä käytätte hauen kalastukseen, koska ne on oikeasti kovilla. Ne on kovilla ei välttämättä niiden kalojen takia, eikä välttämättä yksin niiden tärppien takia, vaan ne on kovilla sen takia, kun vedetään vieheitä pohjasta, isot koukut, niin sen lukon pitää oikeasti kestää. Niin käyttäkää järeitä komponentteja. Ja tuossa kun mainittiin nyt se hauen uistelu, ja mainittiin ne uisteluperukkeet, ja niiden tekeminen silloin keväällä tai talvella tai iltaisin tai milloin tahansa, niin uisteluperukkeissa yleensä ne voivat olla jopa vielä kovemmalla. Mutta se, että hauen uistelussa ei yleensä voi käyttää hirvittävän järeitä materiaaleja, koska voi olla, että uistellaan myös vähän pienemmillä vieheillä, niin silloin me ei voida valita siihen hauen kalastukseen tätä kaikkein paksuinta 0,70 vaijeria. Sitä varten täältä onneksi löytyy ohuempia. Alle 0,50 materiaalit, ne on jo huomattavasti notkeampaa tavaraa kuin toi järeä matsku. Eli tehdään vähän ohuemmasta. Ja uisteluperukkeissa vielä semmoinen juttu, että jos heittäessä käytetään 50-60 senttistä peruketta, niin uistellessa voi, esimerkiksi iso haukea uistelee, niin voi käyttää vielä pidempiä perukkeita. Mutta siinä puruperukeasiaa varmasti jäi paljon sanomatta ja jäi perukkeiden tekemiset näyttämättä, ne on omia hommia, niistä löytyy videoita meiltäkin pilvin pimein. Mutta sitten kun me siirrytään sinne jigiperukkeeseen, niin homma muuttuu onneksi paljon yksinkertaisemmaksi. Jos haukiperukkeessa oli monia erilaisia laatuja, niin jigiperukkeessa me pärjätään oikeasti ihan yhdellä materiaalilla. Me pärjätään fluorokarbonia. Fluorokarboneitahan löytyy hirvittävästi erilaisia kovuuksia. Tässäkin on superhardia, semisoftia ja soft fluorokarbonia. Mutta näistä jokainen, jopa toi kaikkein pehmein pöydällä oleva, on perukemateriaali. Eli sen pinnassa on riittävän kova hankauskesto, kivikoita muita vasten. Siinä pinnassa on riittävästi vastusta sille, ettei se hankaannu esimerkiksi ihan heti ahvenien hampaissa semmoiseksi muhjuksi. No haukeahan ei jikipaksuiset perukkeet valitettavasti suojele. Kyllä niitä haukia niillä perukkeilla ylös tulee. Välillä tulee joka ikinen hauki päivän aikana ylös niillä. Mutta tosiasia on se, että sitten on myös niitä päiviä, kun se on vaan pelkästään naps ja moro. Ettei kerkeisi tuntee yhtään mitään, kun hauki kävi moikkaamassa. Eli se, että puruperukkeiksi fluorokarbon perukkeista jikipaksuuksissa ei ole. Sitten kun mietitään, että minkä takia näitä jikiperukkeita ei myydä juurikaan valmiina. Kyllä niitä jonkun verran on, mutta ei paljon. On se, että niiden tekeminen on todella helppoa. Ja sitten se helppouden lisäksi siellä on takana vieläkin tärkeämpi asia. Sä saat aina oikein mittaisen, aina oikein paksusen, ja saat aina oikeanlaisen viehelukon siihen, juuri sellaisen, mitä sä itse tykkäät käyttää. Koska jikikalastuksessa sitä peruketta pitää oikeasti vahtia. Mitä se vahtiminen tarkoittaa, niin se on semmoinen yksi pieni liike. Esimerkiksi joka ikisen kalan jälkeen, no ei sitä tule ehkä ahvenilla tehtyä, mutta ainakin joka ikisen hauen jälkeen ja välillä kun on tullut useita ahveniakin jälkeen, niin ottakaa se peruke tuosta sormien väliin ja vetäkää sormilla se läpi. Miksi näin? Me tunnetaan heti, jos siellä on isoja pykimiä. Tuo ohut fluorokarboni on semmoinen materiaali, että jos sinne tulee vaikka pykimä, niin se kohta on niin paljon heikompi kuin se materiaali itsessään, niin mä en ainakaan viittisi antaa kaloille tasotusta, en menettää ottipeliä tai ylipäänsä ajatella, että mä ihan laiskuuttani jätin sen jikin sinne kalan suuhun. Eli mielellään pitää sen perukkeen aina kunnossa. Eli se, kun me lähdetään nyt jikaamaan, niin mitä me sinne veneeseen sitten tarvitaan? Tai rannalle, tai laiturille, tai ihan mihin tahansa. Meillä on hyvä olla rulla sopivan paksusta fluorokarbonia ja sitten semmosia viehelukkoja,
mitä me itse tykätään käyttää. Toiset tykkää käyttää ihan perinteisiä viehelukkoja, X-näppejä, mitkä sulkeutuu. Toiset tykkää käyttää kietasulukkoja, jotkut käyttää molempia. Eli pitäkää perukemateriaalirulla ja lukot mukana ja joku väline, millä me saadaan siimat ja perukemateriaalit poikki, kun me tehdään perukkeita. Ja opetellaan yksi liitossolmu, jolla me liitetään se peruke tuohon siimaan yläpäästä ja opetellaan solmu, millä me saadaan viehelukko kiinni siihen alapäästä. Ja jos haluatte solmuihin oppia, niin Kalastajan kanavan solmukoulu kertoo useita erilaisia vaihtoehtoja liitossolmuihin, niin siima kuin viehelukko tai jopa suoraan viehe. Mutta sitten kun me mennään näiden fluorojen paksuuteen, niin minkälaisia paksuuksia sitten meidän pitäisi jikikalastuksessa käyttää? No, ahvenhommissa on varmasti eriäviäkin mielipiteitä, mutta itse olen vuosikaudet mennyt oikeastaan kahdella paksuudella. 0,30 milliä ja 0,35 milliä. Vähän eri paikoista riippuen näitä kahta paksuutta. Joskus joissain spesiaalitilanteissa käyttää ne ohuempaa. Esimerkiksi tosi pieniä jigejä käytettäessä ihan kylmän veden aikaa on saattanut käyttää 0,25 millistä peruketta ja sitten pilkillä, jikipilkillä on käyttänyt välillä vähän ohuempia perukkeita. Mutta heittokalassa 0,30-0,35 ahvenelle pärjää hienosti. Sitten jos te haluatte varmuutta lisää sinne kivikoihin matalaan, tai tykkäätte sitä, että siellä matalassa vaikka tulee vähän hitautta sille vieheille lisää, niin voittehan te sitä paksuntaa. Kyllä te voitte kasvattaa sen 0,40 jopa 0,45. Mutta niin kuin sanoin, että jos omaa mielipidettä kysytään, niin en käytä edes matalassa 0,35 paksumpaa ahvenelle. Mutta sitten kun mennään kuhahommiin, niin kyllä. 0,40 jopa 0,50 on tilanteita, missä käytetään jopa 0,60. Eli 0,60 peruke esimerkiksi siinä tilanteessa, jos heitetään vaikka välivesikuhia ruuaksi, niin voidaan käyttää sitten vähän järeempiä perukkeita. Tärpit on kovia ja se paksumpi peruke hidastaa sen vieheen uppoamista. Niin se 0,60 siellä jiki edessä ei haittaa yhtään mitään. Mutta sitten kun heitetään pohjalinjaa, 0,40, 0,45, 0,50 on aivan mainioita valintoja. Mutta mitäs sitten, kun siellä alueella on sitä haukea? Sitä voi olla paikoin ihan älyttömästi. Jos heitetään jotain matalaa kivikkoa jikillä, niin siellä voi tulla yhtä ahventa kohti jopa 2 haukea. Tai ainakin vuorotelle haukea ja ahventa, täysin samoista paikoista. En laittaisi 0,50, en edes 0,60 fluorokarbonia siinä tilanteessa. Sitten me kaivetaan tuolta videon alusta haukiperukeasioista tuo RAW 44. Pinnottamaton 49-säikeinen metallivajeri ja otetaan sieltä paksuus 0,36 milliä. Vetolujuutta on 10 kiloa, riittää aivan varmasti kaikkiin tilanteisiin. Tämä on ihan erinomainen perukemateriaali siinä tilanteessa, kun meillä on liikaa haukea tonteilla. Toi ei vaikuta jikinuintiin, se ei vaikuta edes kovavieheiden uintiin. Se toimii ihan kaikkien ahvenvieheidenkin kanssa. Se ehkä ei ole aivan niin notkea tai varsinkaan niin näkymätöntä kuin fluorokarboni, mutta hei, se suojaa sun vieheesi. Ne ei jää sinne hauehampaisiin. Ja mikä tässä on ihan superi, niin tämä voi tehdä solmimalla. Aivan samalla tavalla solmimalla, kun me solmitaan fluorokarbon peruke, me voidaan solmia tämä vajeri. Me voidaan laittaa sinne toiseen päähän vaikka vielä pieni leikari, jos me käytetään esimerkiksi lusikoita tai lippoja. Se ehkäisee siiman kiertymisen. Eli me voidaan sillä pienellä kikalla ehkäistä siiman kiertyminen vieheen suojaamisen ohella. Eli pieni viehelukko, toiseen päähän pieni leikari ja meillä on erinomainen peruke, joka kestää jikikalastuksessa ja ahvenen kalastuksessa matalassa muillakin kalastusmuodoilla ne hauehampaat mainiosti. Ja aivan sama toimii kuhaperukkeena. Jos siellä pohjalinjassa on paljon haukia, mitä paikoin on, niin käyttäkää matalalla kynnyksellä semmoista peruketta, joka kestää oikeasti ne hauehampaat. Ja hei, se mistä on ihan super. Niin kuin puhuttiin nyt niistä ahvenista ja kuhista, niin haukipitoisilla vesillä, kuhanuistelussa, ahvenen uistelussa superperukemateriaali. Tämä ohut RAW 49. Mutta tiedän,
että käytetään myös fluorokarbonia perukkeena, ja tiedän, että uistelussa ei käytetä välttämättä peruketta ollenkaan, vaan monet sitoo viehelukon suoraan monofiilisiimaan. Mutta hei, otetaan sitten vielä se yksi kategoria, miksi käytetään perukkeita. Esimerkiksi kuitusiiman jatkona tietyissä kalastusmuodoissa halutaan oikeasti siis tehdä täysin näkymättömäksi se siima. Eli siellä vieheen ja siiman välissä on vavan mittainen pätkä tai jopa enemmän. Esimerkiksi fluorokarbon siimaa. 0,35-0,30 meritaimen kalastuksessa. Hyvin tyypillisesti tiedän, että käytetään. Tai kovapintaisia monofiilisiimoja. Karboni kestää enemmän. Se tekee sen meidän siiman näkymättömäksi siellä matalassa kirkkaassa vedessä. Se tuo hankauskestoa sille meidän kuitusiimalle ihan niin kuin jigikalastuksessa, matalan kalastuksessa. Ja sitten nimenomaan se, että se tuo vielä semmoisen efektin, että se tuo joustoa. Se tuo meille sinne semmoisen 3 metrin joustavan pätkän. Kun kuitusiima ei jousta yhtään, niin jos siellä on 0,30 fluorokarboni, niin antaa pikkusen iskuvaimennusta vavan ohella niille kaloille. Eli se näkymättömyysaspekti on itse asiassa aika iso. Ja mä tiedän, että tuolla alueella, missä on todella kova kalastuspaine, esimerkiksi Keski-Euroopassa, niin jotkut on siirtynyt käyttämään ihan vallan fluorokarbon siimoja sen takia, että ne kalat ei esimerkiksi näe siimaa tai kuule sitä hankausääntä, mikä siitä siimasta lähtee, mutta se on toinen juttu. Mutta me voidaan tehdä se näkymättömyysaspekti sillä perukkeella. Ja mä tiedän, että kirkkaissa vesissä muutamat ahvenspesialistit, minunkin ystäväni, käyttää ahvenen kalastuksessa 2 metrin peruketta. Juuri tästä syystä, että se kuitusiima ei näy niille isoille ahvenille. Mutta sitten kun me tehdään noin pitkä peruke, 2 metriä, 3 metriä, niin meillä pitää olla semmoinen solmu, mikä me voidaan kelata kärkirenkaasta läpi. Näissä jikivavoissa on niin superpienet kärkirenkaat tänä päivänä, että sieltä ei mene esimerkiksi tupla unisolmu kovin helpolla läpi. Niin sitten täytyy opetella FG-solmu tai joku sen kaltainen, mikä on vain ohuesti itse peruketta paksumpi. Eli sen pystyy kelaamaan sieltä läpi, eikä se myöskään tökkää siihen heitossa, vaan se menee molempiin suuntiin kärkirenkaasta ja muistakin renkaasta vaivattomasti läpi. Ja sitten, jotta homma ei olisi niin helppo, niin muistakaa, että nämä perukemateriaalit käy sitten myös kaikkiin erilaisiin jikirikauksiin. Niistä voidaan tehdä dropshot-rigejä, niistä voidaan tehdä kaiken näköisiä kikkakolmosia ja myös pilkkiessä käytetään perukkeita, myös onkiessa käytetään perukkeita, esimerkiksi lohenuisteluun käytetään tapseja, jotka on hyvin lähellä perukkeen kanssa samaa asiaa, kaksaritapseja, vedetään tuplauistimia, tehdään valmiiksi tapseja, niissä käytetään perukemateriaaleja. Perukkeita on hirvittävästi erilaisia. Eli nyt summataan vähän perukehommaa. Te ette tarvitse paljoakaan erilaisia materiaaleja. Esimerkiksi jikikalastukseen 2-3 rullaa erilaisia perukematskuja, 2 erilaista viehelukkoa, hommaa siinä. Niillä pärjätään loistavasti. Uistelussa puruperukkeita hauelle, järeempiä, jos käytetään haukivieheitä. Sitten jos lähdetään uistelemaan ahventa tai kuhaa herkemmillä välineillä, käytetään notkeampia perukkeita, vähän pienempiä viehelukkoja, ettei se vastus ole liian iso sille vaapulle. Mertsarihommiin joko fluorokarboni tai monofiilitapsi, ihan kumpia tykkää käyttää. Ottaa sitä rullan mukaan, niitä voi sitoa helposti siellä vesillä. Ja yleensä hauen kalastukseen, sitten kun lähdetään heittelemään haukeen, niin paksumpaa peruketta rulla ja viehelukkoja. Tai sitten jos ei halua sitoa, niin ostaa 2 tuubia perukkeita, niin meillä on siinä koko kauden perukkeet. Ei 4 peruketta saa äkkiä kaudessa menemään. Ja sitten vielä täsmäkalastajilla on ihan omat mieltymykset. Toiset haluaa niin paksua terästä kuin mahdollista, jotkut käyttää fluoroja, eri paksuisia. Valitkaa sieltä ne omat, mitkä teille juuri sopii. Kunhan muistatte, että ne soveltuu juuri siihen käyttötarkoitukseen. Mutta kuten huomasitte, perukemaailma on. Tässä on tulokulmia aika monta ja tämä oli vaan tämmöinen pintaraapasu, mutta ehkä tässä nyt tuli ne perusteet tärkeimpiin kalastusmuotoihin, mitä meillä eniten tehdään ja minkälaisia vaihtoehtoja siellä kannattaa käyttää. Opetelkaa tekemään perukkeita,
käyttää niitä oikein, kireitä siimoja kaikki.